Smoke ribs every day. Hyvää könttiä nämä hiilet. Todella laadukkaita. Ja tää sytytyshän me muistetaan jo viime jaksosta. Eli painamalla sytytysnappulaa meidän kamara sytyttää itse itsensä. Näin. Ja nyt kun meillä alkaa olla tuolla hyvä hiillos, niin voidaan alkaa lisäilemään nämä meidän osat tänne paikoilleen. Ja nyt tähän deflector plate alle mä pistän yhden tämmösen trip plate. Noin. Sitten kansi kiinni ja 120-130 astetta sille välille yritetään stabiloida tuo lämpötila. Ja tällä välillä mennään valmistelemaan meidän beefiä. Taas turvahanskat käteen. Yes. Eli beef ribs. Ja mähän nyt näistä ripseistä tiedän niinku hevohölkäsen pöläystä. Mut mitä mä nyt brisketistä on oppinut, niin ainakin vissiin tää fat cap tästä päältä kannattaa ottaa pois. Sit heittää suolapippuri. Me tullaan siis heittää pelkästään suolaa ja pippuria tälle mausteeksi. Ei aleta kikkailemaan kuin ekaa kertaa asialla. Ja nyt mä näen, että tässähän on tämmönen jäätävä lihakimpale ikään kuin noiden ripsien päällä. Ja mä nyt jätän sen siihen ja toivon, että toi fat cappi tuolla alla taas sitten renderoituu ton savustuksen aikana. Nyt tehdään low and slow, ei olla missään kiireessä. Niin kauan kuin tää vie aikaa, niin tää vie aikaa. Me halutaan sellaista todellakin peanut butter koostumusta. Eli kun heitetään tikkua tonne ineen, niin sen pitää luisua sinne todella vaivattomasti. Jees, mutta lähdetään ottaa tätä rasvakerrosta tästä pois. Eli aloitetaan täältä ihan päältä. Täällä tuntuukin olevan aika lailla tätä fättiä. Noin päällispuolin se näyttää ihan hyvältä. Sitten vielä täältä sivusta näitä isompia. Näin. Musta tuntuu, että tää on aika hyvä. Ja tähän toiseen puoleen me ei kosketa. Se butcheri, joka valmisteli tän ripsin mulle, otti sen kalvon tästä pois, mikä on semmoista todella sitkeätä kamaa. Nyt semmonen pieni kalvo tässä on hyvä olla, niin kuin tässä ilmeisesti nyt onkin. Ihan vaan, että nämä luut pysyy tämän savustuksen aikana sitten yhdessä. Joka tapauksessa nyt suola, pippuri päälle molemmille puolille. Ja nyt ideaalistihan tää suola ja pippuri saisi olla tässä jonkun aikaa päällä, mutta tällä kertaa me mennään suoraan tonne smokeriin tän lihan kanssa. Mutta esimerkiksi brisketti on tuolla nyt 30 tuntia ennen kuin mä laitan sen savustumaan. Mutta tälle nyt kokeillaan tällaista versioa sitten. Ja näille roippeille mulla on tänään ihan spesiaali tarkoitus, eli tehdään beef tallow, eli tällaista naudan rasvaa tuolla smokerissa samalla. Eli laitetaan nämä vaan hengailemaan sinne ja tässä sitten tuo rasva renderöityy ja meille tulee todella maukasta tuollaista naudan rasvaa, jota voidaan sitten sivellä tämänkin päälle. Tätä voi käyttää myös hampurilaisia ja muuhun, antaa lisää rasvaisuutta. Ja niin, shoutout Karkulle, kuka lähettää näitä papereita mulle. Tää butcher paper on erittäin hyvä näihin savustushommiin. Ja muutenkin kaikkeen lihan käsittelyyn. Siinä on meidän biiffi. Nyt mä menen tsekkaan, että grilli on oikeassa lämpötilassa. Sitten heitetään biiffi sinne ja aletaan savustaa. Okei, aletaan olemaan hyvissä lämpötiloissa. Nyt laitetaan liha tonne sisään. Ja sitä ennen vielä tuollaista omenapuu-chunkia tonne, josta saadaan sitten vähän sitä makeutta siihen savuun. Mä olisin halunnut käyttää hikkoria, mutta valitettavasti mä nyt en saanut sitä tänne reissulle mukaan. Ja niin kuin muistatte varmaan brisketti-videolta, niin tässä on tää fantastinen luukku täällä sivussa.
mistä voi heittää näitä puupaloja ja hiiliä lisää kesken savustuksen. Ei ole ihan joka kamarassa tällaista. Sitten vaan liha pois paketista ja luupuoli alaspäin tähän ritilelle. Nythän tää mun pläni tän beef-talon kanssa ei oikein onnistunut, koska hän tää tuu mahtuu tonne. Mut keksitään jotain muuta. Sitten otetaan pari lämpötilaprobbia tuolta laatikosta. Tällä tavoin me pystytään seuraamaan, missä mennään. Kansi kiinni ja annetaan olla aika pirun monta tuntia. Hyvin saatu lämpötila tasattua tuohon 100-230 pintaa. Savu alkaa muodostua kivasti. Ja se mikä tässä on kivaa tässä grillissä, niin tää kuori on tässä sellaista materiaalia, että se ei todellakaan niin kuin lämpene liikaa. Pystyy kättä pitää tässä ja näin. Elikkä sen puolella ei mitään vaaraa. Nyt annetaan vaan savustua. No niin, nyt on 2,5 tuntia mennyt ja lämpö on pysynyt tasaisena 124-125 koko ton ajan. Ripsit siellä valmistuu ja nyt mä tulin tällaiseen ratkaisuun, että koska mä haluan ehdottomasti tehdä näistä sitä naudan rasvaa, niin mä otan tän kuben käyttöön ja teen sen siinä. Mehän aikaisemmassa videossa tehtiin jo kubella yksi steikki. Erinomainen pikkugrilli, matkagrilli. Otetaan kube ulos, lämmitetään hiilet ja katsotaan miten me onnistutaan tän naudan rasvan kanssa. Jännittävää. Nyt vaan pitää löytää joku järkevä paikka tälle meidän pikkubiistille. Jees, nyt vaikuttaa siltä, että tää maaperä on kuitenkin paras alusta tälle grillille tässä kohtaa. Vaikka se nyt ei ole ihan tasainen, niin ei se haittaa. Nyt vaan hiiliä inee. Ja semmonen huomio, kun käyttää tätä grilliä, että kannattaa käyttää aika pieniä hiiliä. Tonne ei mitkään ihan sairaan paksut möhkäreet mahdu. Täältäkin paketista löytyy tällaista ihan jäätävää pötköä. Sitten vaan hiilet tulille. Sitten kun on saatu hyvä pöhinä tänne, niin otetaan stääritillä tästä veks. Kaadetaan hiilet ineen. Ritillä päälle. Ja musta tuntuu, että mä heitän vaan nää tähän päälle. Siinä ne saa alkaa sulamaan sitten. Katsotaan mitä tulee. Saattaa hyvin olla, että mun pläni toimii. Siellä rasva pirisee mukavasti pois ja valuu tonne alas. Täälläkin lämpötilat näyttää hyvältä. Vielä hetki ja sit katsotaan ensimmäistä kertaa missä mennään. No niin, 4 tuntia mennyt ja mä oon malttanut olla kurkkaamatta vielä kertaakaan tonne pönttöön. Täällä on nyt lämpötila ollut 120 ja 125 välissä koko ajan. Ja nyt ensimmäistä kertaa 4 tuntiin tsekataan mitä meillä on täällä sisällä. Okei, semmonen pötkylä. Se on saanut väriä. Luut on vähän lähtenyt liukastelee tossa ja näyttää erittäin hyvälle. Mutta kyllä myös tarvitaan lisää aikaa, eli toi barkki ei ole ehkä kehittynyt ihan vielä siihen mitä mä haluaisin. Nää lämpötilaprobit näyttää 82 astetta molemmat, mutta mä en oikeastaan niin kiinnostunut niistä asteista tässä kohtaa, vaan siitä, että miltä tää liha tuntuu. Ja ihan selkeästi todella paljon vielä resistanssia tässä. Eli tää vaatii aikaa vielä aika lailla. Täällä on vähän pehmeämpää. Siellä on vähältä 82.
nyt tässä kohtaa mitä mä teen, mä laitan tänne lisää noita savublokkeja, omenapuuta ja annan sen olla vielä pari tuntia tässä, noin 120 ja palataan sitten asiaan. Tällä väliin meidän beef tallow valmistuu hyvää vauhtia. Todella hyvin tota rasvaa irronnut tosta ja nyt mä annan sen vaan olla tossa. Heitän nyt samalla sitten pari hiilenpalaa. Mä oon huomannut, että nämä isot hiilet toimii kyllä paljon paremmin kuin pienet hiilet näissä hommissa. Todella paljon tasaisempi lämpö. Eli suosittelen kyllä ostaa isoja hiiliä. Luukku kiinni ja pari tuntia. Nyt on 5 tuntia kokkausta takana ja mä huomasin semmoisen jutun, että tää probe 1 on 87 astetta, probe 2 on 80 astetta. En mä tiedä, mutta se kertoo mulle ainakin sen, että mun ehkä kannattaa kääntää toi liha tuolla, jos se lämpötila ei olekaan tasainen joka puolella. Mä nyt aion tehdä sen ja sitten odotellaan vielä ainakin tunti. En siis tosiaan tiedä, että onko tää mun teoria yhtään järkevä, mutta tehdään tää nyt varotoimenpiteen. Eli käännetään se näin päin. Ihan hyvältä se näyttää, mutta väriä kyllä tarvii vielä paljon enemmän. No niin, tasan 6 tuntia savustusta takana ja 129 on nyt lämpötila. Katsotaas mitä meillä on täällä. Okei, nyt alkaa olla ihan selkeästi jo vähän väriä tässä meidän ripsissä. Se on hyvä asia. Otetaan pikkasen testiä. Kuinka hyvin uppoo tonne. Okei, tää alkaa olla vähän pehmeämpääkin. Ihan selkeästi. Mutta tuolla on resistanssia vielä ihan liikaa. Eli aikaa vaatii, mutta hyvä, että tähän on alkanut kehittyä edes jonkinnäköinen väri. Se on pääasia. Tonne uppoo jo ihan nätisti. Aika siistin näköinen köntsä kyllä. Ja nyt mitä mä aion tehdä, niin vähän spritsailla tämmöisellä omenamehu, omenaviinietiikka, vesiseoksella tätä tästä lähtien. Ja mä huomaan, että sisälämpö on nyt 87 tuolla ja 88 tuolla. Tämmöistä 87, 88 tuntuu olevan sisälämpötila. Eli nyt tällä vaan nestettä pintaa. Ja jatketaan kokkailua niin kauan, että meillä on about 94 tuossa mittarissa toi sisälämpötila. Hyvää tästä tulee. No niin, tasan 8 tuntia mennyt ja katsotaas mitä meillä on täällä tällä kertaa tarjolla. Okei, nyt alkaa olla jo vähän väriäkin meidän ripseissä. Oikein mukavan näköistä. Kokeillaan olisi vähän tökkiä sitä. No nyt on pehmeetä. Täällä on ihan vähän vielä kovaa. Täällä on ihan superpehmeä. Tää on ihan peanut buttery. Sisälämpö ei ole ihan vielä siellä. Eli annetaan olla vielä jonkin aikaa, mutta näyttää jo erinomaisen hyvälle. Tästä tulee hyvä. No niin, 10 tuntia mennyt ja lämpötila on nyt pitissä 136. Tuosta katsotaan probe 1 92. Probe 2 on jo 96. Eli musta tuntuu, että on siinä vaiheessa, että me voidaan ottaa tää ripsi ulos täältä. Avataan luukku ja katsotaan mitä meillä on sisällä.
siinähän nyt ei hirveästi näe, mutta onneksi meillä on tässä Everduressa tämmönen valokatkasi. No niin, eli siinä on meidän liha. Kokeillaan probeilla, miten menee sisään, ja erittäin helposti. Tuossa on pikkasen tiukempaa tässä ylhäällä, mutta täällä alhaalla ihan siis peanut buttery. Kyllä meidän liha on nyt valmis. Ja niin kuin lämpötilakin sen kertoo, niin ollaan aika miellyttävissä lämpötiloissa tuolla sisälämpötilassa. Nyt otetaan meidän ripsi pois. Täältä napataan karkun butcher paperia tähän. Ja tuodaan ripsit päälle ja kattokaa tätä. Aivan sairaan siistin näköinen. Todella hyvä barkki. Sitten kääritään se tähän paperiin. Näin. Ja nyt tunti tässä. Ja sen jälkeen päästään maistamaan. Oh god. Siinä se nyt on. 10 tuntia. Nää on aika heavy settejä yleensä nää kunnon savustusmeiningit. Ja pitihän tähän ottaa se isoin veitsi, mitä kaapista löytyi. Leipäveitsi. Mutta musta tuntuu, että tolla me hoidetaan jobi oikein kivasti. Anyway, nyt on aika riisua tältä ripsiltä vaatteet. Wow. Kattokaa sitä. Oikeesti, kattokaa sitä. Smoke ribs every day. Aivan huikeen näköiset ripsit ihan oikeesti. Tää barkki on ihan järjetön. Mutta totuus on se, että ihan sama miltä se näyttää, koska maku ratkaisee, ja nyt tulee se hetki, mitä mä oon odottanut taas koko vitun päivän. Katsotaan mitä siellä sisällä on. Tää on jotenkin huvittava hetki aina. Oho, oho. Nyt on juicy. Aivan järjettömän juicy. Come on, tää luu niinku irtoa tästä lihasta ihan naurettava helposti. Ei jumalauta. Kattokaa sitä tota baittia. Mitä? Tää on ihan sikkiä. Oh wow. Kattokaa, tää luu vaan irtoaa tästä lihasta. Aivan älytä. Oi jumalauta, tää on ihan törkeetä lihaa. Tää liha on ihan sairaan tenderii, ja tää fätti täällä välissä, se on kuin siis voita. Wow. Ja tää maku tässä barkissa on ihan sika hyvä. Ja tästä luusta lähtee nämä lihat tällä irti, ja sit ei muuta kuin ääntä kohti. Ihan älytön setti. Ja tää liha, nimenomaan tällä luiden välissä, on tätä ihan parasta shittia. Kunnon barbaariolo. Jos ette ole tehnyt beef ripsejä, niin tehkää. The best.
Ja nyt osuu erittäin hyvin myös suola pippurisuhde. Riippuu vissiin vähän palasta, minkä te saatte. Mutta jos siinä on tää, ikään kuin tämä päällipala tässä, niin tämä on ehkä vähän kuivempi. No, ei se sitä näytä, mutta nämä kaikki beefit täällä niin kuin luun vieressä on ihan peanut butteria. Siis tää on niin kuin ihan törkeetä. Ja tää maku on ihan jotain käsittämättömän hyvää. Maistetaan yhtä tällaista päällispalaa. Nää tuntuu olevan vähän sitkeämpiä. En etenkään nyt sitkeäksi oikein voi kuvailla, mutta vähän kuivempia kuin noin alla olevat. Silti erittäin hyvä, kun tässä on toi barkki. Vau. Wow. Huhhuh. Nyt avataan uusi Bowmore, kaadetaan viski ja sitten loppukaneetti. Kippis. Beef ripsit. Teenkö uudelleen? No ihan taatusti teen. Oliko hyviä? No ihan helvetin hyviä. Niin kuin brisketti-videossakin, niin aloitetaan niistä miinuksista. Nyt tää yläpuoli tässä, mikä oli niin kuin ihan täyttä lihaa, on kuivahtanut aika pahasti. Mut mitä mä oon kattellut muita videoita, ottanut selvää vähän beef ripsin valmisteluista, niin monestikaan tätä yläpalaa ei ole sinne ylipäänsä siinä koko lihassa. Eli tää tuli tässä pikkasen niinku ekstrana, joka ei missään nimessä haitannut. Tääkin on hyvää, se on vaan vähän eri tyylistä. Ei oo ihan niin juicia, moistia, kuin tää liha, mikä taas on näiden luiden ympärillä. Toi on ihan törkeä hyvää lihaa. Tollaista ihan voita, suussa sulavaa, todella hyvänmakuista lihaa. Ja toinen miinus, valitettavasti täytyy sanoa, tää on suomalaista lihaa ja jostain syystä suomalaisissa lihoissa ei ole niin hyvää marblingia mitä monessa muussa ulkomaisissa, esim. Brisketeissä ja muissa. En tiedä mistä se johtuu, jos jollain olisi jotain hyvää pientilan beef rippiä, mikä olisi laatulihaa, niin kertokaa mulle. Meitsi kyllä mielellään testaa, vaikka savustusvehkeet ja muut vehkeet on ihan mintissä, niin lopulta se liha määrää sen, kuinka hyvä siitä tulee, unohtamatta sitä valmistustapaa. Sitten päästään niihin hyviin asioihin, ja niitä löytyy. Tää maku tässä on ihan spot on. Suolapippurisuhde onnistui täydellisesti. Savustusaika tämän kokoiselle lihalle oli todella hyvä. Tää päällinen vähän kuivahti, mut hei, no can do. Sen kompensoi kyllä ihan täysin tää liha, mikä täällä luussa on kiinni. Toi on ihan jäätävä hyvää, siis ihan käsittämättömän hyvää. Ja sitten taas toisaalta näitäkin paloja pystyy helposti käyttää. Esimerkiksi huomenna mä teen näistä aamiaismunakkaa, pieniä sliceja, munakkaan päälle mukava suolapala tämän barkin kanssa. Ai jumalauta, hieno aamu tulossa. Ja kyllähän se oikeasti aika miehekästä vetää tällaista lihaa tuolla grillissä. Et niinku, tässä päästään asian ytimeen. Kaikin puoli erinomainen kokemus. Tuun tekee todellakin uudestaan. Beef ripsit menee ehdottomasti jatkoon. Seuraavan kertaan yritän saada sanotaan jotain American Wagyu beef ripsiä. Todellakin haluan koittaa lihaa, missä vähän enemmän marmorointia, etenkin jos siinä on tää päällispala päällä. Nimittäin se rasva tulee todellakin auttaa myös siihen, että se ei kuivahda missään nimessä. Mahtavaa settiä, hieno päivä, savustus on hieno laji. Jos olette kiinnostunut tästä grillistä, mitä mä käytin tänään, deskistä löytyy linkki siihen. Käy ostaa pois, huippupeli. Muuten erinomaista päivän jatkoa, viikon jatkoa, pysykää terveenä, seuraavaan jaksoon, adios! Oi, oikeesti mitä, mä vedin ihan muutaman palan ja mä oon aivan täynnä. Mä en jaksa enää syödä tätä. Mut siis onhan tää hyvää oikeesti. On nääkin hyviä, vaikka ne on vähän kuivia. Mut sit tää niinku... Tää liha täällä, mikä on tässä luiden ympärillä, tää on ihan sairasta. Tää on niin hyvää. Ei herran jästä sentään. Mut 5,5 kiloa, kelatkaa.
5,5 kiloa. Ja se on kutistunut aika pieneen. Tai en mä nyt sanois pieneen, mutta kattokaa. Onhan tää juicy. Oi jumalauta. Tää on hyvä. Tällä kertaa vähän nuorempaa viskiä, mutta menee tääkin. Tässä ei oo ihan niin pehmeä maku kuin siinä 15-vuotias. Anyway, kiitti kun katsoit video. Muista tilaa kanavaa. Ciao!